Moro! Täällä Jakartassa maanantai alkaa kallistua iltaa ja samalla videoprojekti on finaalissa. Viikonlopun aikana editoitiin lauantaina kuvatut materiaalit ja tänään sitten katsottiin, että mitä on saatu aikaan. No, saatiin 4-5 käyttökelpoista videoa toimeksiantajalle ja vähintään saman verran täällä paikallisesti käytettäväksi. Saldo ei ollut huono. Mun ei pitänyt antaa mitään turistineuvoja tässä videoblogissa, mutta yksi vinkki kannattaa ehkä antaa. Täällähän katuelämä on aika vilkasta ja välillä vähän ahdistavaa ja liikenne on suomalaiseen makuun yhtä helvettiä. Mutta kolonialismin ystäville ja rauhallista paikkaa kaipaaville löytyy vanha kaupunki Kota-Tua, jossa on katumarkkinat, mutta lisäksi siellä on iso siirtomaa-aikainen tori ja sitä ympäröi vanhat rakennukset. Yhdessä niistä rakennuksista on kuuluisa vanha ravintola Cafe Patavia. Erittäin hyviä drinkkejä, hyvää ruokaa ja vaihtelevatasoista musiikkia. Kannattaa ehkä poiketa, kun käytte täällä päin. Minä lähden huomenna kotiin. Terve!